Morjes kaikille. Mun nimeni on Lussi Mäntuhti ja mä ajattelin jakaa tässä koko maailman kokemuksia niin Tokmannin kampanjasta. Ja tämä on klubilaisten yökampanja. Tänään on 31.3.2022 ja kello on vähän vaille 11. Ja katsotaan, miten tämä homma toimii. Eli tässä on Tokmannin tullut viesti, jossa on kaikki tuotteet 15% alennuksessa ja klubiyö alkaa tänään, ja tämähän kuulostaa kivalta osin tämä vaikka ostoksi. No, minulla on tässä kohtuullisen tehokas nettiyhteys. Katsotaan ihan huviksi, että minkä verran se antaa täältä nopeudeksi. Tämä on Elisan 5G-yhteys. Ja Helsingissä. Näyttää sellaista 377 megabittiä tulevan. Ja upload nopeuskin ihan kohtalainen, että on sellaista noin 50 megabittiä sekunnissa. Ja uusi Chrome ei ole mitään ihmeellistä, ihmeellistä tässä näin. Otetaan nyt vielä tuolla Fastcomilla, että miten tämä yhteys niin kuin näyttää. Netflixin Fastcomi näyttää siltä, että megabittejä on vaikka kuinka paljon. No, mites tämä Tokmannin verkkokauppa? Koetaanpa kirjautua sisällä. Sivu latautuu. Ja sitten lähdetään odottelemaan. Niin, sitten me odotellaan pikkasen vietissä. Jatkamme odottelua. Se on näitä, mitä ainakaan kiirettä pitää. Kuinkaanpa sulkea tämä näin ja avata uudestaan, että jos siinä oli vaikka joku peli, joka ne häiri. Uutavaa tuli ihan kohtuullisen nopeasti. Sirkkeli tulee hienosti esille. Etusivu latautuu nopeasti. Ja kun tämä on pelkästään näille kirjautuneille klubiasiakkaille tämä tarjoama, niin katsotaan, miltä näyttää, jos mennään nyt sisälle tähän näin. Kirjaudutaan sisään. Ja. Varmaan joku sanoo tähän niin kuin yleisohjeena, että siivoa kookiet. Well, nämä on siivonut kookiet täällä toisella selaimella. Jolloin voidaan kokeilla että tapahtuuko tämä niin kuin tällä hetkellä, joka on siis Chromium pohjainen, että yhtään sen nopeammin. Ei nyt varsinaisesti ihan vakuuta. Mutta jos mä täällä vasta niin oikeasti näissä Chrome-pohjaisissa selaimissa kiinni. Mahdollisesti. Pitäkää kokeilemme Firefoxia.
Juu, evästöt on ok. Mennään sisälle. En tiedä, miksi tämä rupeaa hakemaan jotain Facebookista. En ole tällä sillä lailla nyt Facebookiin koskaan kirjautunut. Mutta että tällainen kampanja. Tuolla, jos katsotaan toista selainikkunaa, niin mitä sieltä näyttää olevan, niin tämä toinen selainikkuna jatkaa täällä lataamista. Ja se on sitten jatkanut muutaman minuutin ajan, jotta sama koskee ensimmäistä Chromea tuolla, että täällä ollaan lataamassa ja nyt näyttää olevan waiting for 5237.clients.geo as geoscusercontent.com. Jaa. Että tällainen kampanja. Kiitoksia ja hyvää palautetta kaupan toimittajalle.